Hei sote-ammattilainen! Kohtaatko sinä työssäsi ihmisiä toisista kulttuureista? Tuleeko eteesi tilanteita, joissa et tiedä, miten toimia? Osaatko palvella asiakasta riittävän hyvin, jos et tunne hänen kulttuuritaustaansa? Jos et ole varma, mitä tehdä, asiakkaalta voi kysyä. Ystävällisyys ja puhuminen auttavat lähes kaikissa tilanteissa. THL:n verkkokoulutus antaa sinulle vinkkejä eri kulttuurista tulevan asiakkaan kohtaamiseen. Kannattaa katsoa!